sopi viikonloppuisin vaimon kanssa kotona olla, että kysyntää näyttää riittävän. 21 pistettä, toisiksi parhaat tähän mennessä. Another day to fake control and take the role as Jesus. Make us understand that we're alone and not like them, they're not like us, and so on. Bite the helping hand. Everything you so will never forget. When it comes to vengeance, then you ain't seen nothing yet. I'm anxious to see who won the bet, 'cause no one will cry out for thee. Tango, ja tästä olisi voinut tehdä semmoisen oikein kunnon tango. Se oli jotenkin kuivatettu kasaan. En mä oikein ymmärrä, mikä siinä niinku potki vastaan. No eipä tainnut nyt sitten pojanpoika musiikillaan pärjätä vielä yhtä hyvin kuin isoisä hiihdossa. Ymmärrätte tämän, kun sanon, että nimi on Mäntyranta. Eero Mäntyrannan pojan poika oli tässä bändeineen asialla. Ihan totta. Mä olisin antanut enemmän. Niin mä arvasin, että se olisi mennyt sille hiihdolle, No, eikä miksi tällä se- biisillä. Varmasti semmoisia aika universaaleja nuoruuteen liittyviä tuntemuksia siinä oli, ja siinä oli jotakin koskettavaa siinä asetelmassa, mutta mun mielestä jotenkin se oli vähän sellaista asiaa, joka jää mieleen, vaikka niistä ei aina välttämättä edes dikkaisi. Se on sillä tavalla ihan tarpeellinen herra musiikkikaudella, mutta musta Jaa, mistä prosessoidusta? No prosessoidusta, käsitellystä ravinnosta, joka sitten ulos tultuaan on halveksittua ja kirosanaan verrattavaa. Vaikka sitä hellyydellä hyvässä seurassa ja hienoissa huoneissa sisään ahdetaan kallilla rahalla. Mitenkäs tässä nyt rahaa tultiin? Me halusin kuulla vaikka valssia syksyn kunnia. Mulla olisi tossa toi Jori Otsin. Hyvät pyhäinpäivät sinne päin. Revyn pyrittäjät kylän päättää tällä kertaa Jori Otsin Syysunelmalaulu. Tämän myötä Ulmosen Kaitsu sanoo moi. Ensi kertaa. the